Minä olen Timo Viinamäki, kurikkalainen yrittäjä niin maatalouden kuin biokasvun saralla. 2017 vuonna alettiin tätä nykyistä navettakompleksia suunnittelemaan ja siinähän oli ympäristöluvituksessa mukana jo biokaasulaitos. Se oli selvää siinä vaiheessa, että se tehdään. Biokaasulaitos voi hyödyntää lehmien ruokintajätteitä ja myöskin epäkurantteja, säilörehueriä. Ja jatkossa on tietysti elintarviketeollisuuden sivuvirtoja tai rasvoja ja tämmöisiä pystytään vastaanottamaan. Ja meillä tulo sähkö ja lämpö maatilalle pääsääntöisesti tuosta biolaitoksesta. Lisäksi tämmöinen rehujakovaunu, niin se kulkee biokaasulla, että kaasua myydään tilan ulkopuolelle. Tilan lähitulevaisuuden tavoitteita on omavarainen sähkön tuotanto ja systeemi, millä voi tarvittaessa vaikka irtautua valtakunnan verkosta väliaikaisesti. Tulevaisuudessa toivon mukaan Viinamäen farmi on selvästi hiilinegatiivinen. Mun nimi on Janne Kaasinen ja mä oon OPhi Technologies -yhtiöstä ja toimin yhtiössä teknologiajohtajana. Ja OPhi tekee pääasiassa tällä hetkellä energiaratkaisuja ja korkean teknologian kautta älylaitteita. Yksi niistä laitteista on tällä tilalla oleva Aeris. No Aeris on itse asiassa tällaiseen kaasun jalostukseen ja hyötykäyttöön tarkoitettu laite, joka tekee myös lämpöä ja sähköä. Tässä tilalla on biokaasulaitos, jossa Aeris on ikään kuin tämä rahantekokone siinä. Eli otetaan raakakaasua sisään, puhdistetaan se biometaaniksi, joka sitten käy taas raaka-ainemuotoinen energiatuotantoa. Tilan koneita ja laitteita voidaan tankata sillä biometaanilla. Näin ollen sitten taas se pienentää sitä hiilijalanjälkeä. Aerisin ajatus on se, että se mahdollistaa omavaraisen toiminnan ja niin, että se olisi mahdollisimman itsenäinen. Eli se hallitsisi niitä energiavirtoja samalla. Eli se olisi mahdollisimman korkea se automaatioaste. No, tieportaali mahdollistaa etäkäytön ja etävalvonnan ja tätä kautta verkon yli tapahtuvan toiminnan. Niin kuin tälläkin tilalla, niin me pystytään olemaan sille tilalle ja käyttäjälle apuna meidän omalta toimistolta. Tosin se mahdollistaa myös sen, että me voidaan olla ympäri maailmaa apuna. Oikeastaan meillä on kokemusta aika monestakin teknologiatoimittajasta. Minkä takia me siirryttiin Siemensiin on ehkä vahvitin se, että se on kansainvälisesti meille kaikista uskottavin. Ja nyt oikeastaan matkan varrella on huomattu myöskin se, että se on joustava ja me ollaan saatu ihan kädestä pitäen opetusta osakokonaisuuksien suhteen. Meillä on käytössä Siemensin sähkömoottoreita ja logiikkaosaa ja näyttöjä ja automaation ja sähköntuotannon puolella vähän laidasta laitaa. Joo, helposti voidaan suositella ja se on yksi suuri syy, miksi me ollaan itsekin siirrytty Siemensiin.